Ethän sä vuotta! Morjesta vaan kaikille, että tervetuloa uuden Fortnite-videon pariin. Tässä videossa me jatketaan meidän grindaamista Unrealiin. Ja nyt on pääsiäinen, niin meidän oli pakko ostaa tää, mikä onkaan tää pääsiäiskini. Ja molemmille käytännössä, koska pääsiäinen. Lähdetään vaikka tässä pelissä. Olisiko... Juu, mennäänkö tonne? Ei... Lähdkö testaa uutta paikkaa? Tonne noin. Mennä se oikein siellä. Juu, kato, mennään tonne Grimgateen. Okei, me ollaan Gold ykkösessä molemmat, joten me ollaan, ei oo pitkä matka Unrealiin rehellisesti. Ja me tullaan tässä seasonissa kyllä oikeesti pääsemään yhdessä Unrealiin. Kelakkaa, kun me molemmat ollaan Unrealissa. Me ollaan niinku paras duo. Okei. Tän tuli ihan vituusti porukkaa sitten. Tuliko? Joo, tuli. Dead! Okei, mä ounaa. Luonnollisesti. Se on siellä vielä. Ai etto, missä sä oot? No vittu, connecting. Eikö sä oo vieläkään pelis? Häh? Eikö sä oo pelissä vieläkään? Voi räkää. Oon päästy nyt vasta peliin. En mä oo vieläkään siellä. Etkö? Mitä vittu? Sullahan kestää tän tullu. Sanokko pääset peliin? Nyt. Ai nyt pääsit. No klaida tänne missä mä oon. Mä täällä ihan jossain perseessä. Klaida tänne missä mä oon. Mitä? Kui hidas pleikkari on? Kai meidän pitää ostaa sulle kohta joku tietokone tyyliin. Tästä aseita. Tää on oikeesti aika tiukka ase. Toi uusi haulikko ei se oo hirveen huono. Se jäit ihan hemmetin kauas aija. Eikö? Jäit ihan pitun kauas. Oikein. Joo, ei se haittaa, mä ounaan täällä. Jos tehdään vaikka niin. Dead! Okei, okay, mä oon paras. Mitä, mä melkein kuoli? Oh. Nyt tulee toi juna. Katsotaan, että onks täällä. Porukka on. Nice! Onks se vihollisi? Okay. Tai oli tossa junassa, mutta se ei karkuun. Okei. Ei oo oikeesti lai. Okei, mä otan... Onks tossa vihu? Ei oo, mä käyn ottaa lappaa. Tuu, pääsit tänne mulla. Täällä on sulle hemmetistä luuttia. Täällä on tää valtti. Mä aukasin tämmösen. Ei täällä kyllä hirveesti ollukkaan luuttia. No, täällä on sulle tämmönen liila haulikko. Jaa. Voi jehna! Tänne tuli joku. Tuliko? Oot sä varma? Jota me jotkut hälyttivät meni päälle. No ei se varmaan mennä sitä. Haitse se haulikon tuolta. Tuolla. Tuolla alhaalla. Täällä. Täällä näin. Mihin? Täällä mulla on. Siellä vihui. Täällä ne on. Apua vittu. Ei vitu vittu. Ne hakee ne luudit tuolta. Vittu mä kuolen. Aarana. Juu, mene sinne taloon piiloamaan. Dead? Ai se ei, toinen oli siellä. Ei vittu, mä kuolin. Aaron tää talossa. Juu, ei mitään hätää. Mitähän vittu, mäkin kuolen kohta. Se tapetti. Päästetään. No, mitä? Tähän näin. Pääsen. Oon me pois tieltä. Tulee nyt hauskaa. Yks kuoli. Jäi. Nice! Aaron. Hyvä! Jee! Naps! Hyvä. Jäi! Jäikö? Jäi! Vedetään yhdessä tämmöstä. Tässä on aika paljon lootti, jos haluat. Mulla on aika hyvät jo. Nice. Ei ookaan. Ei hyvä. Jäi! Come on! Kultainen SMG, oh my god. Se on.
syötään. Oota, mä koitan nopea tappaa nää viholliset tästä. Tästä menee joku vitu aivokolmi. Jäi! Mä oon niin mestari. Onks se joku ampu? Joo. Oi jehna. Mä tuun myös. Hyvä. Mä kättin vastaan, jäi. Nops! Medalli on itos noin. Tulee lisää. Peli mukaan. Oi jehna. Juu, tuolta ammutaan. Ai vittu. Melkein osu sun lipu. Ai osu. Joo. No se kuoli jo. Ei vittu, mä tipuin, ei! Tipuitko? Mä voin tuu pelastaa. Okei, mä tuun pelastaa. Mitä sä tollasen teit? Mitä? Juoksin sun perästä. Oliks toi mun syy? Niin. Mitä trollattu? Ootko se vihollinen? Ota pois. Okay. Mä lähden enää tee tollasia. Okay, mä en tee enää tommosia. Mennään heti tänne näin seuraamaan. No, mulla ei oo ruokaa. Mä voin heittää sulle kohta ruokaa. Tuu tänne vaan. Tuossa muutat jo. Nyt sä voit hyppää latuun. Nyt sä voit hyppää, koska mä laitan tohon tuota kastiketta sun. Mitä? Sä voit hyppää nyt sieltä. Miks mä hyppäsin? Mitä? Miks mä pystyin hyppää? No kun mä annoin sulle semmoista... kastike. Kastiketta. Joo. Mä heitän padin tänne. Heitäkö? Joo, mä heitän padin tänne. Mä en pysty juosta ollenkaan tässä pelissä. No missä sä oot? Tässä. Mites se menis? Kuka sen puotti? Mä kuka sen puotti? Mitä? Kuka sen puotti? Mä kuka sen puotti? Pelästä äkkiä. Kuka sen puotti alas? Mä tiiä. Ethän sä puolta mua! Joo, joo, vitsi, vitsi, joo. Hilve! Vittu sä oot mulla kerran. Älä! Vittu sä oot ärsyttävä, anna mulle nytte! Joo, oh, joo. Täällä on ihan vitusti vihuja. Onko? On. Oh my god, mä kuolen näitä. Mä en pysty juosta, vittu. Vittu ärsyttävää. Jäi molemmat! Kaksi paskaa kuoli. Jäi toinen. Oho, green! Aika kova. Eikö ollutkin. Okei, ai on meillä 23 tappoa tässäkin pelissä. Aika kovaa. Me vedetään aina vaan 20 pommeja. Arvo monta mä oon tappanut. No. Nolla. No ei se haittaa. Saat yhtä paljon tästä pisteitä. Tästä ränkkipisteet kun mäkin. Mulla on nuhaa. Mä löysin vihuja! Löysitkö? Löysin. Oho. Naps! Sieltä tulee suoraan pää. Nyt mä arvostan noin botit. Tuu noskou! Me voitettiin! Mis vaihees? Häh? Mis vaihees vittu? Ai mitä? Me voitettiin. No just nyt, mä tapoin kaks noskopelää. Come on! Hyvä peli! Tosi hyvä peli. Niin oli. Katsotaan mikä ränkkejä saatiin. Okay. Jännitys tiivistyy. Meillä oli 31. Päästimme 32. Come on! Matka kohti Unreal 2. Unreal. Melkein 33. Okei, okay. Seuraavassa videossa 33:lle vähintään. Jos nyt uusi kanava, pistä kaikki kanava tilaukseen ja pistäkää tykkäys videolle. Se on meidän puolesta. Morjes! Morjes!